jälleen yksin puhelua. Mä oon miettinyt tässä, että kuinkahan moni eläin muuttaa omaa luonnollista käyttäytymistään, jos sitä aletaan palkitsemaan jostain toisenlaisesta käyttäytymisestä. Nyt on paljon ollut tekemisissä koirien kanssa ja yksilöistä riippuen toiset on helpommin palkittavissa kuin toiset. Mutta sellaisen on huomannut, että kovasti motivoi erilaisiin temppuihin tai käytöksiin palkinto. Ja sitten mä aloin miettiä sitä meidän ihmisten kohdalla. Kuinkahan me palkinnon toivossa muutetaan sitä meidän aitoa olemusta. Mukaudutaan sellaiseen elämään, jossa me saadaan tietynlaisesta toiminnosta palkinto. Oli se sitten tilipussi tai toisten ihmisten hyväksyntä. Et kun me koulussa tai jo esikoulussa aletaan saamaan vaikka hyväksyntää tietynlaisesta käyttäytymisestä tai tietyt asiat on enemmän hyväksyttyjä kuin toiset. Ja sitten kun me mennään sinne työelämään ja saadaan siitä meidän työstä palkkaa, niin onko se työ, mitä me tehdään, niin onko se kuitenkaan sitä, mitä me aidosti sieltä meidän syvältä sisältä sisältä kumpuavasta luovuudesta tulevaa työtä? Vai onko se sitä, että me ollaan tässä yhteiskunnassa totuttu, että tällainen työ on tämmöisen ja tämmöisen palkinnon arvoinen, eli siitä saa tietyn verran rahaa. Kuinka paljon sitä omaa toimintaa ohjaa se palkinto versus sydän? Et kun mä mietin tätä yhteiskuntaa ja että kuinka se passivoi sitten loppujen lopuksi, vaikka voisi olla kuinka ylityöllistetty, hukkua töiden alle, ruuhkavuodet vetää joka suuntaan, asioita on hoidettava, niin onko tämä yhteiskuntamalli kuitenkin sellainen, joka vie meitä kauemmas omasta itsestämme? Ja kun tämä yhteiskunta toimii nykyään siltä pohjalta, että täällä ei tunnu pärjäävän ilman rahaa, vai pärjäisikö? Onko sekin semmoinen mindsetti vaan päässä, että kun me eletään tällaisessa yhteiskunnassa, niin täällä vaan tarvii rahaa. Ja sitten taas, jos meissä on olemassa se solutasolla, jos se sellainen, että me ollaan laumasielu, me ollaan, että ihmiset on enemmän yhteisöllisiä ja enemmän yhdessä toimivia, että me yhdessä pärjätään paljon paremmin kuin tällaisessa, missä me ollaan vähän jokainen omissa poteroissamme ja pienissä piireissä perhekeskeisesti. Ehkä joissakin suvutkin on enemmän siinä läsnä ja mulla oli kurssilla kerran intialainen nainen, joka kertoi, että siellä se suvun merkitys on paljon, paljon isompi kuin yhteiskunnan merkitys, yhteiskunnan tuki. Et me ollaan täällä meillä niin erkaannuttu siitäkin jo aika lailla, että meillä on tosi pienet yksiköt ja se turvaverkko ympärillä sen mukainen, että kun siinä jää sitten yhteiskunnan rattaisiin ja yhteiskunnan tukiverkkojen läpi tippuu moni. Tämä yhteiskunta ja tämä tämmöinen maailma, missä raha on saanut niin suuren merkityksen, että me ollaan niin kuin sokeita sille, että voisi olla joku muunlainen tapa elää.
Ja me ollaan vähän niin kuin kala vedessä tässä yhteiskunnassa. Että me ei edes ymmärretä, että voisi elää jotenkin toisin. Ja että voisi löytää itsestään, jos ei jo tiedä, sen oman supervoiman, sen oman intohimon, sen oman luontaisen taidon tai sen, mikä itseä kutsuu toteuttamaan sitä omaa itseään sisältä käsin. Luontaisesti. Eihän me välttämättä tiedetä edes, mikä meidän lahja on. Jos me ei ole koskaan päästy sitä niin sanotusti avaamaan itseämme, silloinhan me toimitaan vaan sieltä meidän opituista malleista käsiin ja siitä, mistä me ollaan saatu palkinto, mistä me ollaan saatu hyväksyntää. Ja musta tuntuu, että aika moni meistä voi ajatella toisin kuin yleisesti ajatellaan. Ja mitä sekin tarkoittaa yleisesti ajatellaan. Varmaan me moni ajatellaan omanlaisia ajatuksia, mutta puhutaanko me niistä? Pelätäänkö me sitä tuomituksi tulemista tai hylätyksi tulemista? Se voi olla meidän ihmisten yksi suurimpia pelkoja se, että meidät tuomitaan, meidät hylätään tai jotain muuta kauheata tapahtuu, jos mä nyt alankin toimimaan toisin. Että jos rahat loppuu, niin se on vähän niin kuin paha sairaus tai kuolema. Mä oon miettinyt sitä, että nimenomaan miksi mua kiinnostaa nämä yhteisöllisyydet tai se, että ihmiset tulisi yhtenä ryhmänä yhteen ja ihan toisenlainen ajattelu, että nyt me jotenkin pelätään toisiamme. Ja kai tällaisessa yhteiskunnassa alkaa pelkäämään muita, kun lapsesta asti on opetettu kilpailemaan. Lapsesta asti on alkanut se kilpajuoksu toisiamme vastaan. Me kilpaillaan samoista työpaikoista ja samoista koulutuspaikoista ja joskus me kilpaillaan tuolla maantiellä tilasta ajaa siellä. Että siellä voi olla ruuhkassa aika hurja meininki. Ja sitten me ulkoistetaan vielä ne omat sisäiset patoumat toisiin ihmisiin. Mä oon vihainen, koska toi ihminen ärsyttää tai se ajoi tohon eteen ja toi teki sitä ja tätä ja se sanoo tällaista ja vitsi mikä tyyppi. Ja me koskaan pysähdytäänkö me miettimään, että miksi mä oon niin vihainen tai miksi mua ärsyttää muut ihmiset. Onko siellä taustalla pelko kohdata omaa varjoa? Onko siellä taustalla pelko, että mä oonkin elämässä käyttänyt aikaa sellaisiin asioihin, mitkä ei oikeasti tee mua onnelliseksi? Onko se jotenkin pelottavaa kohdata se asia, että heittolainen on mennyt vuosia tällaisia että se on niin iso asia, että sitä ei edes halua kohdata. Niin se on helpompaa sitten jatkaa saman malliin ja samanaikaisesti se oma tunnetaakka kasvaa ja muut ärsyttää vielä enemmän. Ja onhan se, totta kai se on järkyttävää huomata yksi kaunis päivä, että mä voisin elää tätä elämää vähän toisella lailla, että mä voisin ajatella näistä asioista erillä lailla, että mä voisin vaikka elää vähän hitaammin. Ja jos joku sanoo, että mä oon hihhuli tai muuten outo, että mä elän hitaammin tai oon yrittäjä ja en kasvata mun yritystoimintaa niin kuin koko ajan
ajattele sitä sillä lailla, että miten mä saisin sen tuottaa parempia voittoja, vaan että jotkut muut arvot onkin tärkeämpiä. Niin mitä sitten? Jos joku ajattelee niin mitä sitten? Tärkeintä on, miten mä itse ajattelen ja miten minä voin. Miten mun keho jaksaa tai miltä musta tuntuu. Onko mulla joku kutsumus johonkin asiaan tehdä sitä? Nyt kun mä oon lähtenyt Harmonia kyläyhteisöt ideaa, ajatusta, sanomaa, levittämään, mitä se on, en tiedä. Laittanut tekstin liikkeelle, josta on lähtenyt rullat pyöriin johonkin suuntaan. Palikat loksahtelee, joka tuntuu ihan käsittämättömän hienolta, että ihmisiä löytää sen äärelle ja niin edelleen. Mutta miksi mä sen tein? Mikä mun päämäärä tai pyrkimys siinä on? Ei mikään. Mä tein sen, koska mun sydän kehotti niin tekemään. Ymmärtämättä yhtään, minkä takia ja mihin se mua vie. Mä en tiedä, onko mä jossain vaiheessa jossain yhteisössä, mutta se asia, mitä siinä kaiken keskiössä on, niin se on juurikin se, että meistä jokainen voi löytää meidän oman supervoiman. Että se on matka ja vaatii toisenlaista mindsettiä. Se vaatii toisenlaista ajattelua. Eli just sitä, että jos elämässä on ongelmia, niin ne ongelmat ei korjaannu sillä vanhalla tavalla ajatella. Että juurikin se, että jos mikään ei koskaan muutu, niin mikään ei koskaan muutu. Jotain on muutettava elämässä, omassa ajattelussa, jotta voi löytää muutoksen elämässään, jotta voi muuttua. Ja kuinka paljon tuommoinen tekeminen voimaannuttaa, kun tekee jotain sellaista, mikä tulee sydämestä, kumpuaa sisältä pakottavana. En mä saa siitä mitään rahallista palkintoa. Mä saan paljon suuremman palkinnon. Mä saan hyvän olon. Mä tunnen, että mä oon elossa. Mä tunnen merkityksen. Se on niin kuin merkitystä sillä. Mä tutustun uusiin ihmisiin, jotka löytää itsestään uusia puolia, luovuutta, uskallusta myös heittäytyä ja ottaa oman paikkaansa kaikessa siinä, mikä itseä kutsuu. Ei niin, että joku sanoo, että hei, että ala sä tekeen tätä ja sä tätä, vaan että jokainen löytää orgaanisesti sen oman paikkansa, tuoden sen itse siihen pöytään tai siihen tilanteeseen tai kokonaisuuteen, miksi tätä nyt haluaa sanoa. Se on matka ja se on mielenkiintoinen matka. Mulle avautuu koko ajan enemmän ja enemmän itsestäni asioita, kun mä voin tutkia sitä, että mitä mä koen, mitä mun sydän kehottaa mua tekemään, mitä musta niin kuin nousee. Mä en mieti sitä mun tekemistä järjellä. Joku varmaan sanoisi, että kannattaisi ehkä miettiä. Ja ennen vanhaan mäkin olisin sanonut, että kannattaisiko miettiä. Että pitäisikö käyttää aika johonkin sellaiseen, mistä mä saan rahaa. Koska raha voi tuoda turvan tunnetta. Mutta se on mun mielestä näennäistä turvaa. Ja sillä lailla mä vaan pienennän itseäni. Mä en tee silloin sitä, mihin mä tunnen kutsun, vaan mä teen sitä, mitä mun mieli kehottaa mua tekemään ja sieltä vanhoista opituista kaavoista käsin luulee, että siitä tulee.
että se tuo mulle turvaa. Mä jotenkin koen, että turva löytyy ainoastaan mun sisältä. Ja se turva on sitä, että mä luotan mun sisäiseen viisauteen. Että mä luotan siihen, että mä olen aina oikeassa paikassa omalla polullani. Ja kun mä tunnen sitä turvaa siellä sisälläni ja uskallan tehdä niitä asioita sen sydämen tunteen tai sisäisen viisauden ohjauksesta käsin, niin mulla ei ole mitään hätää. Mulla on asiat hyvin. Vaikka mun tilillä olisi 0 euroa. Se, että rahaa ei ole tilillä, niin ei tarkoita sitä, että se on kuolemaksi tai se on kauhea katastrofi. Ei elämä lopu siihen. Musta tuntuu, että sen jälkeen se vasta alkaa. Se on sellainen ihmeellinen joku kipupiste. Jollain lailla mä koen omassa elämässäni, että se on kaventanut mun näköalaa, se rahan kautta ajatteleminen. Se on pienentänyt mun luovuutta ja pitänyt mua ehkä tietynlaisessa neliössä tekemässä sellaisia asioita, joista mä saan palkinnon. Mulla on ollut se onni, että mä oon saanut tehdä sellaista niin sanottua työtä, joka on mulle tärkeää, mutta mä teen sitä vaan marginaalisti, että se pysyisikin sellaisena, että en mä leipääntyisi tai väsähtäisi tai menisi omien voimavarojen yli. Ehkä mä sanon vielä tähän loppuun sen, että kun mäkin olen suunnitellut, että mä lähtisin ensi talvena vaikka muutamaksi kuukaudeksi jonnekin reissuun, että mun pitää säästää sitä varten. Ja mä huomasin sellaisen tietynlaisen jonkun sellaisen energian tai tuntemuksen itsessäni, mikä himmas mua, että kun mun pitää niin kuin nyt ajatella, koska en tienaa mitenkään isoja summia. Elän todella niukasti, mutta silti mä koen, että mä elän rikkaasti. Niin se ajatus, että mä laitan aina niistä vähäistäkin rahoista niin jotain sinne säästöön, että mä saisin matkakassaa, niin siitä tuli mulle taakka. Ja mä huomaan, että se oli kontrollia. Että nyt mä alan kontrolloimaan sitä luovan flown virtausta. Ja siellä on vähän epäluottamusta. Eli mä päästin irti siitä ajatuksesta, että lähdenkö mä ensi talvena mihinkään. Nyt on nyt. Ja mä elän nyt tätä hetkeä. Ja miettimättä sitä, että onko mulla rahaa vai eikö mulla ole talvella. Mä elän sen mukaan siinä kohtaa. Ja ihan varmasti, jos mun kuuluu olla jonnekin lähdössä, niin sekin asia varmasti ratkeaa ihan itsestään. Jos mun ei kuulu olla minnekään menossa, niin silloin mä oon jotain muuta tekemässä. Ja mä hyväksyn sen. Ja menen vaan siellä luovalla flowlla eteenpäin. Miettimättä sitä sen enempää. Tämä on vaan se mun tapa, miten mä nyt tässä yritän kalkuloida tätä kaikkea ja päästä täysin irti tuosta rahan kontrollista. Se, että se kontrolloisi mun mieltä tai olisi koko ajan mulle siellä panemassa kapuloita rattaisiin, että mietit tai kannattaako joku. Sydän sanoo jotain, kannattaako, onko järkevää.
kai tästä, mä voisin varmaan puhua tästä aiheesta vaikka kuinka kauan, mutta ehkä se tärkein pointti on nyt tuossa tullut ilmi. Jotenkin mä haluaisin vaan herättää jokaisen meidän ihmisen sisällä semmoisen ajatuksen, että minkälaista se elämä voisi olla, kun me elettäisiin yhdessä, toisiamme pelkäämättä, tuomitsematta, omat kivut rehellisesti kohdaten, ilman sitä, että ulkoistaa niitä muihin ihmisiin, muihin asioihin. Ja se, että mitä me saataisiin yhdessä aikaiseksi, miten me voitaisiin elää niin, että meidän ei tarvitsisi ajatella rahaa niin kuin ollenkaan. Mitä se tekisi meidän ihmissuhteille, jos meillä puuttuisi raha? Sitä kannattaa miettiä ehkä meidän jokaisen. Moikka!